Me nähdään huomenna Jannen kanavan joulukalenterissa ja mun kanavalta sitten taas viikon päästä. Many months later. One eternity later. I know I shouldn't have kept you waiting, but I'm here now. It's Britney, bitch. Mä en ole Britney Spears. Mä oon joku, jonka te ootte nähnyt viimeksi varmaan joskus ennen ajalaskun alkua. This is my hair, I don't wear wigs. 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 This is my hair. Terve kaikki ja tervetuloa mun kanavalle näin 400 päivää myöhemmin. Tän kivasti reilu vuoden aikana on tullut ihan superisti toiveita, että mä tekisin taas videota tänne omalle kanavalle. Ja here I am! Mä mietin ja mietin ihan sika pitkään, että mikä voisi olla semmonen hyvä video näin alkajaisiksi, koska mä en halunnut tehdä mitään semmoista esimerkiksi maideita tai mitään niin kuin perusvideota näin monen päivän jälkeen, koska kaikki olisi varmaan ollut vähän silleen... Oh hell no girl, no, not today auntie, oh my god. Joten mä päätin, että mä haluan esittää teille jotain ihan super privaattia. If you know what I mean. Mä ajattelin, että voitais vähän selailla mun puhelinta ja katsoa sieltä kuvia, mitä mä oon nappaillut tän 400 päivän aikana. Sille tietäis sitä vähän, mitä mulle kuuluu. Tässä on kuitenkin tovi vierähtänyt. Eiköhän aloiteta. 6.11. vuonna 2014 oli viime kerran, kun mut täällä kanavalla nähtiin. Joten ruvetaan menemään siitä eteenpäin. Siinä kyseisenä videon julkaisupäivänä me oltiin mun ystävien kanssa Ruotsissa juhlimassa mun kaverin syntymäpäiviä. Ja... Mutta vielä mukavampaa oli tulla kotiin, tai oikeastaan Hempalle, ja siellä meillä oli erittäin halvat huvit. Mom. Ja joulu rupesi lähenemään, ja mä sain Hempalta ihan superhyvän joululahjan. Ja eipä kuulkaa tarvinnut ostaa huulirasvaa varmaan puoleen vuoteen. Sitten olikin jo joulu. Ja tältä mä näytin joulupäivänä. Ja meillä on mun pikkuveljen kanssa semmonen traditio, että me nukutaan aina siskon pedissä jouluna ja... Kattokaa! Niin kun se pointti, mikä haluaisin näyttää kuvan, että miten ruskea mä olin tolloin. Ja nyt mä oon tämmönen maita. Tolloin mä myös tilasin mun ekat piilarit. Mä oon aina miettinyt, miltä mä näyttäisin sinisillä silmillä ja... Mun mielestä näyttää kivalta. Mitä mieltä olette? Tammikuu 2015 teki tulonsa ja vuosi alkoi parhaalla mahdollisella tavalla, nimittäin Justin Bieberin Calvin Klein photoshootilla. Ja minä ilmeisesti fiilasin näitä kuvia aika paljon, koska niitä oli paljon, että mun puhelimen aika moinen määrä. Mä muistan, mä tein siinä tammikuuna ihan sairaasti töitä. Ja just kun mulla oli alkamassa lomaviikko, mä olin tarkoitus mennä Ouluun ja Himokselle Jannen perheen kanssa, niin arvatkaa, koko tuli 40 asteen kuumeeseen. Eli en päässyt Ouluun, mutta Himokselle kuitenkin lähettiin. Myös mun erittäin suuri idoli La Demi alkoi seurata mun Instagramissa. Tosiaan ehkä noin viikkoa myöhemmin myös lopetti sen. Vuoden edetessä pääsin myös miesten meikkimalliksi. Ja ilmeisesti esitin myös Minnaa. Ja tässä näette
edesmenneen Felician. Se oli mun kukka, minkä mä ostin Ikeasta, kun mä olin muuttamassa ensimmäistä kertaa pois kotoa omaan kämppään. Ja tosiaan en hirveän hyvin osannut siitä huolehtia, mutta muistelemme häntä yhä lämpimmin sydämiin. Ja tässä mä oon ensimmäistä kertaa kylvyssä mun ensimmäisessä omassa kämpässäni. Oli muuten hyvä kylpyhomme, sitä vähän ikävä. Just kun mä olin muuttanut, niin sinne tuli ikkunaremppa ja yksi aamu mä heräsin tähän. Mä olin ostanut joululahjaksi Jannelle liput Disney on Iceen ja mä mentiin katsoa sitä ystävänpäivänä. Mä oikeastaan ostin ne vahingossa ystävänpäivänä, mut se oli aika hyvä yhteensattuma. Mä en tiedä, tietääks jäädä tästä vieläkään. Tää kuva mun oli oikeesti pakko laittaa tähän, koska toi kanasalaatti oli the shit. Se oli ihan sika hyvää. Tässä mä hengasin mun girlfriend Susannan kanssa. Mä oli pakko laittaa tää yhteiskuva tähän, koska mä näytetään niin hyviltä. Sitten mulla on taas screenshotteja. Tässä mä onnittelin Krista Sikkuritsen uudesta sinkusta ja se oli vissinkin kattonut mun ja Jannen vuoden 2014 joulukalenterin ensimmäisen luukun, jossa mä esitän häntä ja sain nimityksen Funny Guy häneltä. Keväällä mulla iski semmonen lastentauti kuin enterorokko ja jälki ei ollut mitenkään kovinkaan kaunista, mutta parissa viikossa paransi onneksi. Tässä on kuva musta viimeistä roskia. Mentiin extempore pistämään jalalla Koreasti, niin törmäsimme siellä ihanaan upeaan Sanniin ja käytiin pitämässä yhteyttä. Ja mä oon oikeesti täystuha. Tässä on siitä todiste. Mun oli ihan pakko saada juoda kokista viinilasista. Tekeeks kukaan muu sitä? Et on vaan silleen siamailen. Ja ne varoitti, että sä kuisikin tuhot sen lasin ja niin siinä sitten. Sitten oli yhden viime vuoden kohokohdan aika, nimittäin Katy Perryn Prismatic World Tour. Mä kävin katsomassa neitokaista niin Suomessa kuin Ruotsissakin. Ja se oli ihan hemmetin mind-blowing. Tämän biisin aikana myös Katy Perry nappasi mun kädestä. Ja se oli niin kuin yksi mun. Ja girl, I've got them screenshots. Ja kun se keikka loppui siellä Ruotsissa, niin joku tyttö toi mulle tämmösen lapun. Ja mä en niinku ymmärrä, että halusko se nähdä sen kanssa ulos vai mitä. Se puhuu sanoitaan ruotsiksi. Mä olin ihan hyvä ruotsiksi, mutta mä silti en ymmärrä, mitä se sanoo, kun siellä on niin kauhean möly ja kaikkea. Mä olin vaan silleen. Mulle myös tehtiin permanentti tuona keväänä. Se näytti ihan kivalta, jos sen jaksa laittaa, mutta en mä kyllä enää uudestaan ottaa sitä. Ja tässä on todiste siitä, kuinka laiskaan mä olin tiskaamaan. Mä tosiaan pesin kylpyammeessa tämän kyläisen paistin pannun, että saisin tehtyä ruokaa itselleni. En voinut tiskata sitä tiskivuorta. Mä myös pääsin tapaamaan yhtä mun lemparibloggaajia nimeltään Kentsa. Se tuli Suomeen Glitterin tämmöseen tapahtumaan ja sai siellä nimmarin ja kuvan ja se oli ihan super. Kevät jatkoi kulkuaan. Me ostettiin töihin vappuksi ihan supersöpä vappupalla meidän tippirahoilla. Money well spent. Tässä mä astin äidille kukkia äitienpäivänä. Eikö se onkin kauniita? Vähän niinku mun mamma. Ja koulutöitä vältellessä tuli otettua se, että onko ainoa, joka tätä tekee? En varmasti. Mulla on semmonen ongelma, että mulla ei oikeesti kasva parta. Mä oon sitä mieltä, että mä voisin näyttää aika hyvältä parran kanssa, mutta se ei vaan kasva. Joten mä yritin mun viiksikarvoja värjätä laihan tuloksiin. Toukokuu oli super mahtava kuukausi myös siinä mielessä, että me lähdettiin Jannen kanssa yhdessä ulkomaille Berliiniin ja se oli ihan huikea reissu. Ne matkablogithan löytyy Jannen kanavalta ja voin linkata se vaikka tuohon alas, jos haluatte käydä tsekkailemassa niitä. Mä näin siellä yhden mun elämäni rakkauksista Ariana Grande, mikä oli yksi tärkeä osa tätä meidän reissua ja siis te ei olisi vielä nähdä mut useasti one last time, niin kun I freak the fuck out. Oli myös ihan sikakiva nähdä tosi paljon kavereita siellä, niin kun me oltiin samaan aikaan tuolla mestoilla, niin vähän juteltiin ja semmoista. Mä nauroin tällä tyyli ääneen, kun mä selasin mun puhelimen kuvia ja löysin tän. Tässä on siis mun työkaverin ja mun jalka vierekkäin. Ei toki mitään kokoeroa. Sitten oli mun 21-vuotis synttärit. Ja mä saan Janne maailman hienomman synttärikortin. Mä saan silloin synttärilahjaksi Hempalta piilarit ja pääsin pitkästä aikaa niitä testailemaan. Taisin pistää ne aluksi väärinpäin silmiin. Mut loppujen lopuksi näytti ihan kivalta.
Ja muutama päivä siitä mulla ja Jannella oli 3-vuotisvuosipäivä, oli ihan supertäydellinen päivä. Ja vaikka mä olin tosi paljon töissä, niin juhlimaankin kerkesin ja hauskaa oli ilmeisesti. Kesä-heinäkuun vaihteessa mä ja Janne suunnattiin nokkamme kohti pohjoista. Me käytiin aika Oulussa, missä mä söin mun kesän ekan jäätelön. Ja sitten me jatkettiin siitä Kemiin, Jannen vanhimman veljen häihin. Heinäkuussa mä myös avasin pitkästä aikaa mun blogin ja ehdin kirjoitella sitä siihen asti, kun koulu taas alkoi. Ja sen jälkeen se on taas vähän jäänyt, mutta enhän mä pian pääse senkin suhteen takaisin reiloille. Sitten se siirrytään yhteen mun kesän kohokohdista. Tiedättekö, mikä tämän videon aiheutti? Se, että Nicki Minaj kommentoi mulle Instagramissa. Ja I've got them screenshots on it. Kuitenkin ennen tätä matkaa mun vuokraemäntä palasi takaisin tänne asuntoonsa ja mun oli aika siirtyä Jannelle tai Jannen luokse asumaan Sörnäisiin. Ja kun mä tultiin takaisin kotiin täältä meidän Oulun ja Lapin reissulta, niin näkymä ei ollut niin kauhean siisti. Yritä siinä nyt sitten tunkea kahden ihmisen tavarat samaan 25-neliöiseen kämppään. Voin kertoa, että toi mikä on helpoin homma. Tässä sitten oltiin ottamassa asukuvia mun ystävän Heidin kanssa ja joskus se on aika ekstriimiä touhua, ainakin noiden asentojen suhteen. Näihin aikoihin myös harkitsin pidennyksiä, mitä mieltä te olisitte siitä. Eikö mä olis aika fiilissä, että voi kieltää. Ja sitten tässä kuvassa mun ja Aiden todelliset luonteet tulee oikein hyvin esille. No ei vaan oikeesti tässä. Nyt kun käyn näitä kuvia läpi, niin aika monta kohokohtaa mulla oli viime vuonna. Nimittäin Tubeon oli ehdottomasti yksi niistä. Ja oli ihan sairaan kiva nähdä kaikkia teitä silloin. Ja mä muistan, mä tein viime kesän ihan sairaasti töitä ja tämän snapin perusteella olin kyllä kovan loman tarpeessa. Ja loppujen lopulta se tuhnahti paikalle se päivä, kun me lähdettiin Kreikkaan. Se oli mun ensimmäinen matka pelkästään kaverin kanssa. Ja oli ihan superi reissu. Mutta mä en kyllä halua paljastaa teille enempää kuvia, koska mulla saattaisi olla ehkä viikon mittainen vlogi siitä tulossa jossain vaiheessa. Okei, mun on pakko näyttää tää kuva. Mulla meni aurinkorasvaa silmiin ja vitsinä vuosi varmaan koko päivään. Ja pakko sanoa vielä, että ne psyykat niin siellä matkalla hempankaan, että me ei rusketuttu ollenkaan. Mutta kotiin palattua niin huomasin, että kyllä sinne vähän tuli väriä saatu. Ja vaikka syksy oli rankka, niin ystävät kyllä piristi tosi paljon. Me ruvettiin silloin ehkä silleen enemmän hengaa Sinin, Ainon ja Jannen kanssa kaikki nelisteen, niin oli kyllä ihan superhauskaa. Mun oli myös pakko päästä esittelemään teille mun vuoden 2015 lemppari selfie. Ei siis tää vaan tämä. Syksyn mittaan mun ja Janne rupesi tuntumaan, että tämä 25 neliötä ei ihan riittänyt kahdelle ihmiselle asua, joten me käytiin tsekkailemassa vähän kämppiä ja täältä kämpästä, mistä mä nyt teille itse asiassa kuvailen, niin tässä on ekat kuvat, mitä mä siitä olen koskaan ottanut. Sitten koitti marras ja joulukuu ja me ruvettiin kuvaamaan Jannen kanssa joulukalenteria ja mä en ole varmaan ikinä naurannut niin paljon kuin silloin, kun me kuvattiin tätä Linnan juhlat-videota. Ja mun on pakko jakaa teille mun ongelma. Mulla on alkanut se vasta niin kuin just viime talvena, tai siis 2015 tuolla talvella. Mun yksi sormi itse asiassa on tää, niin tämä. Niin se muuttuu aina ihan tolleen valkoiseksi. Mä en tiedä, mikä sulla on tapahtunut, ja mä oon yrittänyt olla itse Google-tohtori, mut mä en oikein löytänyt mitään ratkaisua sinne. Ja tästä mulla ei mitään sanottavaa. Joulun mä vietin tänä vuonna Rovaniemellä ja meillä oli ihan superhauska reissu sinne Jannen kanssa. En jaksa odottaa, että pääsen takas. Ja Janne jotenkin erehti luulee, että kaikki mitä mä haluan joululta olisi Janne. Ja tässä onkin sitten joulun jälkeen taas ilmeisesti aika vuoden kohokohdalle eli Jani Lampisen syntymäpäiville. Justice for Biini. Ja sit olikin jo aika uuden vuoden, eli vuosi 2015 tuli loppuunsa
ja rupesimme elämään tätä kyseistä vuotta, mitä nyt eletään. Ihan tässä tammikuun alussa oli ainoa synttärit ja me tehtiin sille Jannen kanssa ehkä maailman hienoin synttärikortti. Mä myös pottasin toppahameen kaupassa. Niin kun... I can't. Not today, Satan. Not today. Ja sitten seuraavaksi esittelen ehdottomasti tammikuun highlightin. Eli sen, kun menin Angel Hayesin keikalle ja pääsin myös tapaamaan häntä. Damn, mikä muikkeli. Semmoista kuvasatoa pääsen jakamaan teille tällä kertaa. Vähän randomimpia ja sitten vähän ehkä relevantimpia kuvia. Jos sä tykkäsit tästä videosta, niin ihmeessä tilatkaa mun kanava. Että sitten jatkossa näette, mitä muuta materiaalia mä tänne kehittelen. Mut mulla ei tällä kertaa ollut mitään muuta. Me nähdään ensi videossa, minkä mä lupaan tehdä alle 400 päivän sisällä. Mutta kiitos kun katsoitte ja moikka! En yltänyt.